Robota akkukonelinjassa nykyään 2 iskevää akkuruuvivälintä. Katsotaan tänään mitä eroa niillä on. Eli vanhempi malli DCIS 18V ja uudempi malli DC GUT 18V. Ihan alkuun sanottakoon, että tämä uusi kone on huomattavasti pienempi kuin tämä vanhempi. Selkeästi pienempi. Sitten vähän käytössä 5x70 ruuveja. Tämä vanha malli alkaa heti kun tulee vähän vastusta, niin alkaa kyllä hakkaamaan aika rajusti. Sitten tämä uusi ruuvivääni samoilla 5x70 yleisruuveilla. Low eli pienet kierrokset. High. Ja sitten löytyy tuommoiset säädöt, että se ruuvi pysähtyy ennen kuin se on pohjassa. Kokeillaan tuota, että se jättää ruuvin kannan vähän ylös ja pysähtyy ennen pohjaan painamista. Noin. Ja liipasin on pohjassa. Vahva suositus tälle uudelle. On pieni ja näppärä ja tehokas. Tässä löytyy kyllä jytyä. Tämä vanhempi malli tosiaan parikymppiä edullisempi kuin tuo uusi malli. Käypänen tämäkin. Tässä ei tosissaan säätömahdollisuuksia, en tiedä tarviiko ollakaan. Jyskyttää tämäkin ruuvin puuhun, mutta vähän se ehkä itseään häiritti, kun alkoi heti hakkaamaan, kun tuli pientä vastusta. Niin pitäisi melkein peltorit olla päässä, kun tämän kanssa jyskyttää. Toki jyskyttäähän se tämäkin sitten, kun tulee tarpeeksi vastusta. Mutta pahan kommenttia, jos ei joku askarruttamaan. Ei muuta kuin ostaa omas Hammerin verkkokaupasta tai Keravan myymälästä.